Moi! Moi! Niin nyt kesäloma on alkanut ja me päästiin 8-luokalta. Joo, me tehtiin sellainen Summer Bucket List. Ja nyt me sitten kerrotaan vähän, mitä tässä on. Niin meillä ei ole tässä mitään tärkeysjärjestystä, mutta ekan tää lukee vesi- ja huvipuistot. Se olisi tosi kiva mennä johonkin, missä me ei ole vielä käyty. Me ollaan kauan mietitty, että mun huonetta pitäisi uudistaa, niin nyt me sitten aiotaan toteuttaa se tänä kesänä. Ja sit me ollaan suunniteltu, että me mentäis Ikeaan. Ja tää liittyy siihen Ronian remonttiin, että mennään ostaa sieltä vähän tavaroita. Tarvikkeita. Ja sit mä ajattelin, että olisi kiva käydä kylpylässä, mutta me ei ole ihan varma, että päästäänkö me sinne päin, että se ei ole niin varmaa. Ja sit meillä lukee täällä, että mökkeilyä. Ja se tulee varmaan tapahtua. Me mennään meidän mökeille. Meillä ei ole molemmilla mökkejä. Me mennään meidän perheen mökeille. Meillä on 2 mökkiä. Ja sit me keksittiin, että olisi siistiä mennä viikoksi toisillemme yökylään. Niin. Ei siitä kai muuta voi sanoa. Se olisi kivaa. niin, se olisi kiva. Ja joo, mä syön tän leipää sen takia, jos meillä on vähän kiire ja kello on nyt siis, nyt on aamu, kello on aamupäivä, kello on 11, niin me ollaan lähes Vuosaareen, niin pitää syödä. No ja sitten seuraavana täällä on, että me mentäis mun isän saarelle, jos se on mahdollista. Katsotaan. Se olisi hyvä. Niin ois saareilua. Pariksi Niin. Sitten, niin kuin mä sanoin tuossa edellisessä videossa, mikä oli kertovaa kuvattu, että meillä pitäisi nyt tulla paljon videoita kesällä, niin koska nyt on aikaa editoida ja kuvata, kun ei ole koulua, niin niitä tulee sitten paljon. Toivottavasti. Ja sitten me mennään luultavasti Korkeasaareen. Se on sellainen perus, mitä me varmaan tehdään joka kesä. Me otetaan sinne varmaan meidän sukulaisia pikkusia pikkulapsia mukaan. Tää ei ole mitenkään kauhean erikoista, mutta me haluttais mennä Jumboon pyörillä, koska meillä on kuitenkin jonkin verran matkaa sinne. Se ei ole ihan lähellä, mutta se ei ole myöskään niinku 100 kilsan päässä. Niin siis Jumbo on kauppakeskus, jos jotkut tiedä. No ei voi tietää, vaikka joku lappilainen katsoisi tätä videoa. Voitais mennä sit vaikka ostaa jotkut jätskit tai jotain tämmöstä. Ja sit myös yksi aika tosi varma juttu, että me mennään piknikeille. Se on se kesän juttu. Ja sit mä haluaisin, että meistä otetaan paljon sellaisia kuvia, tämmösiä hienoja, tämmösiä Tumblr-maisia. Tämmösiä kivoja. Ja sitten Michelle ei oo oikeesti noin lyhyt. Ihan vaan tiedoksi. niin tää lukee, että jätskibileet. Se tarkoittaa siis, jos ette ymmärtänyt, sitä, että me pyydetään kavereita kylään ja sit Ehkä. eikö me aiotaan syödä ne kahdesta. Sitten me tehdään kaikkia siistejä jätskiannoksia. Ja niin, se on hauskaa syödä ne. Ja sitten se olisi tosi siistiä mennä. Meillä on sellainen asuntoauto, niin että me mentäis sillä ja sitten jäätäis aina joihinkin kaupunkeihin sillä yöksi, niin ympäri Suomea. Ja sitten me haluttais grillailla kesällä. Kuka ei haluis. Me tykätään grilliruuasta. Niin siis vaahtokarkkeja. Ja sillä laittaa keksiä, sitten suklaata ja sitten vaahtokarkkia siihen. Ja sitten taas suklaata ja sitten keksiä ja sitten grilliin. Se on täydellistä. Se on hyvä. Okei, ei täydellistä, mutta se on tosi hyvää. Ja sit me haluttais vielä käydä niin paljon rannoilla kuin mahdollista, että jos sä et sallii, niin No sitä toivotaan joo. niin. Elikkä, te varmaan huomaatte, että täällä on tausta vaihtunut. Ja se siis johtuu siitä, että me käytiin siellä Vuosaaressa ja nyt me tullaan takas. Ja mä unohdin avaimet kotiin ja meillä ei ole ketään kotona, niin nyt kuvataan täällä rapussa sitten. Niin eli siis viikon juttu on, että me aiotaan tehdä jotain spontaania. Ei mut oikeesti, mä luin sellaisen jutun, että kaikki sanoo, että joo tehdään jotain spontaania, mutta ei se ole spontaania, jos se on suunniteltu. Mutta ei toi ollut suunniteltu. Ei niin ollutkaan. Mut siis sitä mä luin just joku kommentin silleen, se oli hyvä, että jos te suunnittelette, että te teette kesällä jotain spontaania, niin sit se ei se ole spontaania, jos se on suunniteltu sitä periaatteessa. Niin, mut silleen, että sitä ei tarvitse sanoa, mut sit ei tiedä kyllä. No okei, me nyt ei tehdä kaikkea hullua. Me nyt ei leikisti sanota tätä. Me aiotaan tehdä jotain spontaania, sellaista mitä ei ole suunniteltu. Ja eilen tehtiin vähän jotain sellaista. Joo, ja siis vaikka me kuvattiin, se ei ollut suunniteltu. Niin, mut joo, katsotaan tästä. Maistaa sun. Joo. Se on ihan hyvä. Maitotyksi. Hyvä.
Perusnaketit. Hetkinen. No mielestäni tää niinku... Nää jotenkin sopii. Vai? Niin, koska mä haluaisin syödä niinku... Hei. Mitäs ois? Tämähän on hyvää! Ja noi ketsupit. Kai me voidaan dippaa. Juu, semmoista. Me aiotaan varmaan tehdä vielä joku toinenkin spontaani juttu. Tuosta oli vaan tämmönen pikainen. Mut joo, tässä oli nää kaikki Summer Bucket List jutut. Niin. Tehdään sitten kesän jälkeen sellainen video, missä me kerrotaan ja näytetään, miten noista me toteutettiin. Katsotaan sitten. No, jos teillä tulee jotain rangaistusideoita mieleen, niin kirjoittakaa tonne alas. Niin, eiköhän tää video ollut sitten tässä. Niin, me nähdään sitten ensi videossa, sit kun sellainen tulee. Mahdollisimman pian. Niin. Moikka! Moikka!